Linja-asemalla istun baarin seinustalla, pienen kahvin aamupalakseni juon. Eilen kävin kassalla, tänään iltakaljalla, apaattisen katseeni mä luon. Katson ohi kulkevia, räntäsateenkastamia, erilaisia aamuilmeitä kansalaisien. Kahvikuppi lämmittää, vain hetkiseksi lämpö jää. Ulos tahtois mennä, millä minä en. Olen Veikko Nieminen, 20-vuotinen. Mä kuljen niin kuin lapsonen, etsien ja kysellen. Puhelin ohjelmaa, työtä oma maailmaa. Mä miksi olen ihminen ja miksi on tämä? Aamulehti kertoo samaa, etusivu täynnä kamaa, super, hyper, maxi, marketin. Sama minkä jutun tavaa, jos jonkinlaista löytyy lamaa, keplotella täytyy jotenkin. Olen ilman asuntoa, tyttöä sen kainaloa, johon saisin joskus painaa pienen pojan pään. Vaihdan vähän asentoa, pelkän ulos komentoa, tilannetta miettimään mä jään. Olen Veikko Nieminen, 20-vuotinen, mä kuljen niin kuin lapsonen, etsien ja kysellen. Kuljen ilman ohjelmaa, työtä oma maailmaa, mä miksi olen ihminen ja miksi on tämä? Olen Veikko Nieminen, sisälläni tuntien, lämmön suvituulien, pohjaseka pakkasen. Tätä mä rakastan, taano sekä maailmaa, se tahtoo tänään olla vaan, niin liiton vaikeaa. Tätä mä rakastan, taano sekä maailmaa, se tahtoo tänään olla vaan, niin niitä on vaikeaa.